No moro moro Shrimp täällä taas ja nyt ois luvas toinen osa Finland War sodasta. Tässä näin siis pari ysilanaa ja sitten joku 7, 8, ehkäpä 90 niin 10 lanaa ja sitten loput 11 lanoja täältä ylhäältä. Eli jo eiköhän aloiteta, jäätiin tähän 14. Ja jälleen kerran siis parit baset lanataan kahdesti eri komboilla, eri lailla, niin mä näytän sitten nekin. Ja tässä näin Brutskulla AQ Valk. Ei itse asiassa ole golea, ellei ole vaan yksi gole CC:ssä, mutta kumminkin valkyjä on, hogeja on. Ja joo. Defuja siis pois tuolta vasemmalta. Defuja pois vasemmalta tuolta, mahdollisia Ginupomin paikkaa, CC tippuu kans sieltä ja sit loput Kill Squadista alhaalta hoitaa AQn pois. Ja sit vaan hogilla loppu onkin helppoa. AQn abi käyttämättä. Overkillikshän tämäkin höökin menee. Sitten katsotaas Brutaalin toinen lana Nuuskarottaan. Hyvä nimi Nuuskarotalla. Ei yhtä hyvä base. Ihan ok base, mutta on tässä sodassa ollut näitä parempiakin antikolmosia. Tästä huomaa heti, missä noi Ginupommit vois olla ja muutenkin pääsee tonne keskustaan aika helposti, kun avaa Earthquakeilla tonne keskelle. Ja sit ylhäältä siis lähtee gole, visut, kingivalkyt ja hogeilla vaan lopput. Hienosti sai tosta noin valkyt meneen tonne Archer Queenin luo. Vaikka Archer Queen on sijoitettu tonne ihan keskelle. Hiilikin jää yli. Svägää sieltä tulee. Sitten tämä base katsotaan. Tai tähän baseen katsotaan 2 lanaa. Eka on Tinin, Petu vetää Tinin akolla tässä näin. AQ Valk, Goho. Tää on ehkä haastavin ysileiska. Yksi haastavimmista tässä sodassa. Toi Dead Zone. No tuollakin Sweeper ja CC, mut kumminkin aika hankala base. Helposti tää hoituu. Seuraavaksi katsotaankin sitten Topiaksen veto tähän näin. Sekin on erittäin hieno. Mut joo, kattokas tää. Mä voisin hakea vähän kokista tähän väliin.
No niin. Nyt jaksaa taas. Kunabi tässä ihan turha petulla. Sitten katsotaan, kun tää base vedetään uusiksi. Vielä hienompi lana, sanoisin, ei käytä. Topias vetää tän ja Topias ei käytä muuta kuin yhden spellin, ja se on Poison spelli. Ja tässä on vähän kaikkea mukana, niin kuin näette. Mikä olisi hyvä nimi tälle kombolle? Se on joku Ragogo, Hipegögaju, just semmonen. Eli Valkilla vasemmalta, defuja pois. Tossa siis ainoa spelli, minkä Topias käyttää, eli Poisonin CClle. Sitten vissiin oikealta ottaa, ylhäältä itse asiassa lähtee yksi osa Kill Squadista. Kingi, Gole, Visut, sit oikealta saa se Dragot hoitaa tuo Archer Queenin ja muita defueja. Topias hoitaa tämän basen sillä niinku osittain, ottaa eri joukoilla eri osat basesta, tai eliminoi eri osat basesta. Todella hieno hööki tässä näin. Niin kuin näette, ei ole käyttänyt muuta kuin yhden Poisonin vaan. Tulee vissiin svägää. En ole varma, heittikö Topias. No sieltähän se tulee oikein värikäs keskusta tässä näin. Tuhoutuneessa Finlandvaarin basessa. Ja sitten katsotaan hööki Jereen. Toiseksi viimeisin TH9 lana. Ei, tää on kolmanneksi viimeisin. Tulee vielä hööki Jimiin ja hööki Rekkamiehen. Tai no Rekkamies nyt on periaatteessa vissiin 9.5, jos oikein muistan. Mutta joo, Vili siis AQ-valkilla lähtee tonne keskelle. Vetää siis tämmösen niin sanotun Queen Chargein, eli AQ lattaa näitä defuja pois. Sillä niin kuin, että AQ menee tonne keskelle, panostaa todella paljon AQ Archer Queeniin tässä höökissä. Archer Queen siis todella tärkeä, käyttää paljon spellejä siihen. Ja sitten ragoilla vasemmalta, kun airdefuja on tiputettu, ottaa kaikki airdefut siis pois heroilla, golella, mitä kaikkea Vili nyt tässä käyttikään. Ja sitten dragoilla loput. Dragohöökit on kyllä erittäin hienoja mielestäni. Sinne kans Swagarage. Finlandvaari kyllä veti paljon dragoilla. Oli siellä ihan hienoja lanojakin. Anti 2 baseihin dragot nyt ei hirveästi toimi, mutta jos jaksaa pläänää näihin Anti 3 leiskoihin, niin kyllä dragot toimii. Ja sitten ehkä sodan paskin leiska. Voi olla, että mustikalla oli huonompi. No joo, no ei nyt TH9 ja 8 voi verrata, mutta tää siis vähän tämmönen generalin tyyppinen Tesla tossa TH:n alapuolella ja Ginu-pommeja sitten tuolla vähän ylempänä ja joo. Tää base oli pystyssä aika kauan, kun kenelläkään ei ollut oikein motivaatiota mennä tähän baseen, että
Jimi, älä usko, että tää base oli sen takia pystyssä, että tää on hyvä base. Ei kannata käyttää tämmöstä basea sodassa. Nosteluun ehkä. Nostelu tää on varmaan yksi parhaista, mutta sodassa ei todellakaan. Anti kolmoset teho yseisillä ihan pakolliset. Ja sitten, no tää base lanattiin vissiin 2 tai 3 kertaa, mutta ei nyt niitä katota enempää. Sitten katsotaan petun veto Tinin akolla 9.5. Eli AQ, Valk, Goho. Ei mikään erityinen höyket. Perussetti taas EQilla auki toi keskusta ja sitten kunnon, tai siis vähän niinku taas tämmönen Queen Chargin tyyppinen, että Queeni lähtee tonne keskelle hoitaa noita defuja ja sitten tulee ragetettua sun muuta ja vissiin alhaalta lähtee sitten Gole Kingi hoitaa noi herot. Itse asiassa se lähteekin vasemmalta tän loppu. Joo, siis Petul on plääninä tässä siis, että tää Kill Squad pääsee melkein koko basen läpi, että yltää tonne heroilla asti ja hoitaa sitten nämä sivut hogeilla. Nätti höyki tässä näin Petulle. Mennään vaan seuraavaan. Tää base, tai tähän tulee 2 höykkiä. Eka Pertsaksen lavaluuni, tai quadro mikä onkaan, niin 4 lavaa siis ottaa heroilla pois. Jännä höyki kyllä, että heroilla pois sieltä tuo 1 AD, sweeperi lähtee kans. Tesla tippuu kans ja sitten AQ jää pystyyn tonne kesken. Ei nyt level 21 AQ hirveästi haittaa, mutta tämmöisessä hyökissä on todella tärkeää, kun ei ota pois Kill Squadilla AQta ja enempää defuja, niin että tää ilmaosuus sit osuu todella tarkasti. Ja tämähän oli siis aivan sairas tää ilmaosuus tässä Pertsakselle, että palloja näin paljon jäljellä. Ja niin kuin näitte sen ragen tossa noin, minkä se laittoi keskelle, niin sillä sai sen AQ sit tivutettu, kun minit, pupit, mitä siellä nyt olikaan, niin ne hoiti sen Archer Queenin. Joo, tosiaan katsotaan vielä 1 lana tähän baseen Aatun lana, että Aatu veti vähän eri lailla, veti AQ-valkilla, niin katsotaan nyt sekin vielä. Joo, tässä näin. Eli AQ-valk lavaluun AQlla pois. AD, toinen AD, Inferno Toweri, vastustajan AQ. Vissiin sieltä myös CC tippuu. En ole ihan varma, mutta ihan kivoja anti kolmosia kyllä näillä kympeilläkin oli. Et aika vanhoja, mutta sai sitä kumminkin kivaa harjoittelua näistä. Ei tarvi vetää perus farmisodan anti kakkosia koko ajan. Sitten vasemmalta lähtee Kingi, ottaa sieltä pari arsutornia pois ja AQ taas tiputtaa täältä, kun sitä ragettaa riittävästi, niin tiputtaa sieltä herot ja Inferno-tornin ja kaikkea muuta kivaa. Joo, se ottaa kans tosta noin. Sitten kun enää 1 letku jäljellä, tai 1 letku pystyssä, 2 AD:ta pystyssä, niin
tää base hoituu helposti. Sitten katsotaan Snagun kymppilana. Tässä näin. Vähän erilaista komboa. Tullut nyt näihin kymppeihin vedettyä tässä sodassa niin paljon ilmasta, niin Snagu vetää tuttuun tapaan maasta. Goho, Pehi, Göhä, jo kaikkea löytyy. Pekkaa, Gole, Possuja. Palloakin löytyy ja tässä siis ideana Snagu, että AQ hoitaa tuolta Infernotornin vastustajan AQn sillä välin, kun Kingi hoitaa vasenta puolta, hoitaa sieltä toisen letkun ja sitten taas possuosuudella defuja pois. Vaikka ei tässä paljon ole Snagulla jäljellä, niin nätti hööki tässä näin kumminkin. Aku siis hoitaa loput. Mennään vaan seuraavaan. Sitten Petun Lana kutoseen. Jälleen kerran nähdään AQ Valk Lavaluunio. AQlla ottaa pois. Ottaa pois yhden ADn. Ottaa pois AQn vissiin myö. En oo ihan varma, mutta vähän näyttää siltä, että Petu vetää tän höökin sillä, että tuo vastustajan AQ tippus kans tuolta. Vaikka se onkin tolle hankalasti laitettu tässä leiskassa. Että se olisi melkein mahdoton saada, mutta kyllähän mä nämä kaikki lanat on juu kattonut, mutta ei näitä muista kuin niin paljon tässä. 30 lanaa plus sit kaikki baset, tai no ei nyt kaikki, vaan 1/3 baseista ehkä uuden kerran lanattiin joku 40 lanaa tässä. Eli joo, Petu hoitaa sieltä siis letkun pois, Archer Queenin pois, vielä toisen ADn pois pelkällä omalla Archer Queenillä ja sitten tää ilmaosuus onkin aika helppo. Sitten katsotaan Astin veto. Noita lanaa vaihteessa vähän kaikkea löytyy tästä sodasta. Eli tässä näin AQ, Valk, Govivi, on siellä visujakin näköjään. Tämmösen baseen sopii ihan hyvin nämä noidat, kun sinkkuletkut ja Ast osaa nämä noidat hyvin. Itellä ihan hukassa ne. Tykkää ilmasta enemmän. Eli joo, oikealta sitten noidat, kun Archer Queen hoitanut tää yhden sivun puhtaaksi. Helposti saa tonne keskelle noin noidat menemään ja Ragella sitten Ragea vaan menee, niin base on paskana. Herot full health vissiin höökin jälkeen. Pieni overkilli tässä. Sitten nelosen katsotaan 2 lanaa. Katsotaan Villen lana, VVn lana ja katsotaan Aatun lana ekana, että
VV veti taas ilman AQ-valkkia ja Aatu veti vissiin AQ-valkin kanssa. Juu, Aatulla siis. Lavaluun AQ-valkin kanssa ottaa Aakulla pois sieltä CC:n. No tää oli itse asiassa ihan hyvä lure Aatulta, että sai tuolta veikkas, että tuolla olisi koira tai mahdollinen gole, mikä siellä onkaan, niin ilman lures ne arsut pois tuolta oikealta puolelta ja sitten vaan AQlla alhaalta ottaa pois Inferno-toverin AQ:n. Joo, gole siellä näköjään oli. B-gol ottaa yhden ADn oikealta pois. AQ tiputtaa täältä alhaalta 2 ADtä. Ja helppo hööki, kun noin paljon spellejä jäljellä. Pelkästään 1 Inferno ja 1 AD, niin ei oo mitään ongelmia. Sitten katsotaan tähän baseen vielä tuo VVn lana. Eli VV veti ilman AQ-valkkia. Otti siis heroilla pois yhden ADn ja Archer Queenin. Ja sitten taas 4 lavalla, kun on 3 ADtä. Tää on itse asiassa muodissa just nyt, että ilmaosuuteen panostetaan enemmän. Ja tää Kill Squad, se on vähän pienempi. Joo, tosiaan, eli nyt siis 3 ADtä jäljellä täällä. Molemmat letkut pystys paljon defuja, niin pitää vaan osua tarkasti pallojen, lavojen kanssa, niin helposti, tai no ei nyt helposti, mutta kyllä tämmösetkin höökit hoituu. Ragekin jäi näköjään yli VV:llä tässä. Pistää clean up pupeille se. Mitä sitäkin oppii tää 4-5 lavan ilmahöökit. Sitten katsotaan, nyt siirrytään TH11 lanoihin. Tässä näin Astilla. Jälleen kerran ei ole hiilereitä mukana. Tässä näin siis vissi jopa 5 lavalla. CC lava mukana. Eli joo, heroilla AQ pois. Plus 1 AD. Ja sit vaan pentalla base nurin. Jep. Siinä oli vähän TH11 pentalavaa. Niin kuin tässä näin joukoista näette, niin ei oo mikään kunnollinen Kill Squad, että kaikki panostetaan ilmaan. Ja sitten Dante Rokkaan tää accountti Siddistä, Aasista, Petu hoiti höökin. Tää oli noin ehkä sodan, tai tää Areksen base oli ehkä sodan hankalin base. Mutta Petu tän kummiskin hoiti viimeisenä 20. Olikohan se varmaan 20 minuuttia jäljellä, kun Petu sitten lanas tän. Tässä näin siis Salamoilla pois Inferno-torni,
AD, heikentti AQta, sit heroilla pois. Heroilla siis pois sit se AQ ja sit vaan ilmaosuudella loput. Tuo ilmaosuus on aivan vähän hankala, kun ei oo enää spellejä sitä varten, tai jos on, niin on todella vähän. Petutan kumminkin hoiti. Ja sit vielä sodan viimeinen lana. Tänne recapin viimeinen lana. Tässä on AQ-valk, Vardani Jeesi tossa valkissa. Eli AQ-valk, lavaluun. Tiputtaa AQ-valkilla siis yhden ADn AQn. Vissiin myös Inferno tippuu, en oo ihan varma. Kyllä se vissiin tippuu tuolta. Sitten pistää Kingin kenttään, että toi Eagle Artillery targettais sen. Ja sit tosiaan kun toi Inferno Torni on matalana, niin sitten vaan ilmaosuus menemään. Sieltä näköjään Eagle Artillery tippu kans Kill Squadin voimin, niin todella hieno hööki tässä. Ihan overkilliks menee. Vardenin abi ihan turha. Ja paljonkohan palloja tossa nyt on jäljellä. Tosiaan kiitos sodasta. Finland War. Ei voi sanoa, että oli reilu sota. Eikä mikään paras sota. Olisi Finland War ehkä voinut yrittää vähän enemmän. 64 tähteen jäi, että tänne jäi vissiin. Juu, kasejakin jäi vielä pysty. Mut joo, saatiin kumminkin kunnon höökejä vedettyä kunnon baseihin. Jep, kiitos kun katsoit. Tykkää, kommentoi, tilaa kanava. Sois seuraavaan kertaan. Moro!